Sitten seuraavaksi tänne lavalle saapuu joukkueen päävalmentaja, hyvä yleisö, Antti Pennanen! Penna! Pelaajien aika. Tästä lähtee Vailoi. numero 3, varakapteeni Olli Mättä! Mikko Lehtonen! Henri Jokiharju! Hyökkäjä Jesse Pulju! Järvet, joo! Legenda itse. Kun mä huudan, isi! Time! Te huudatte time. Joo. Isi! Time! Isi! Time! Time! Come on, isi! I'm! Legenda itse. Numero 15, Antto Lundell! Yeah! Hyvä yleisö, seuraavaksi lavalle puolustaja Vili Saarijärvi! Yeah! Numero 19, Valtteri Merelä! Yeah! Herrasmies ottaa yleisön maalintekovoimaa! Hyökkäjä Patrik Puistola! Yeah! Numero 23, Sami Päivärinta! Yeah! Nelosketjun luotettava sentteri Hannes Björninen! Järninen legenda. Numero 27, Janne Kuokkonen! Yeah! Harri Säteri! Tätery! Numero 31, Justus Alvanen! Allale! Paras nokke ikinä. Nikolas Matin Palo! Ote palo! Numero 34, Aatu Räty! Räty oli kans hyvä. Seuraavana hyökkäjä 37 Emil Erholz! Yeah! Numero 41, Ville No, better. Heinola! Heinola, yeah! Mikael Seppälä! Yeah! Numero 58, Urho Laakanainen! Akalainen! Nyt tänne lavalle tulee joukkueen varakapteeni Mikael Granlund! Alon legenda! Yeah! Numero 67, Tiksäven! Manninen! Yeah! Harvinainen pelaaja on 6-7 pelipaidan numeron. Mannisen kaappi! Joukkueen maalivahti Jonas Korpisalo! Yeah! Numero 80, Saku Mäenalainen! Ai vittu mä sen. Teuvo Teräväinen! Yeah! Numero 92, Lenne Hämeenpää! Siellä näkyy viikset! Helenius! Finaalimatsin voittomaalin tehnyt Konsta! Helenius! Lavalta puuttuu yksi tärkeä herra. Barkov! Yksi tärkeä, hieno. Barkov! Sieltä se saapuu. Barkov! Aplodit. Vuoden 2026 MM-pokaalin kerran kapteeni. Alexander Barkov! Pokaali ilman poika.
Fighting till the end. Lähikuva. Ja eikä ota sieltä pelaajia vähän eteenpäin, ei tarvi olla niin takarivissä. Yleisö haluaa nähdä kaikki teidät. Vielä kerran, tässä on maailmanmestari! Ja! Vittu. Champions. We are the champions. Champions. We are the champions, my friend. Fighting till the end. We are the champions. Yeah. Champions, my friend. Fighting till the end. Puljärvi! Another champion, Elenius! Vittu, on siihen ilman. Kuvaile sitä tunnelmaa sillä hetkellä. Yeah. No mä taisin vielä olla miettimässä, että ketkä menee seuraavaksi kentälle, kun mä oon kattonut videolta uudestaan. Ja uusinta klikki. Mutta huikea fiilis totta kai ja vapautuneen, helpottuneen ja sisällä menee paljon ja oikein hienoa. Se mikä on myös upeeta, että se Reitsin maalilla on Ja siellä se näpää. Sielläkin se maali tulee. Ja sieltä se tuli. Katso oman reaktion YouTubesta. Aivan mahtavia tunnelmia päävalmentaja Ai, Antti Instagramista. Penno Pennoselta. Mun mielestä meidän pitäisi kaikki sanoa yhteen ääneen Antille. Ai siellä menee vielä jotain hailuja, me ei nähdä mitä täällä tapahtuu. Oltaisiko me valmiita seuraavaan artistiin? Musta tuntuu, että nyt on aika joraa. Ootteko te valmiina? Täytyy video. Ei riitä! Joo, mutta Ootteko te valmiina? pannaan filmi poikki. Kiitos kun seurasitte. Moi! Mä ainakin näen, että artisti on tuolla.